Morjesta! Se on Project Routin Niilo ja Tero täällä taas. Meillä on lähtenyt reissuun Eetu. Lähdin tänne Kuusaankoskelle Niilo ja Teron mukaan. En oo talvella itse oikein koskaan perhokalastanut, mutta nyt mulla on mestarien kanssa täällä kalalla, niin kyllä on luottavainen olo, että jotain saadaan. Ja meillä taisi olla tänään tavoitteena saada ihan sitten ruuaksi asti taimi. Joo, kyllä me lähdetään kovasti ruokakalaa yrittää ja me ollaan menossa mökille tuossa majoittumaan, niin olisi hienoa, jos päästä vähän taimenta siinä samalla paistelemaan. Mukava pieni pakkanen, saattaa lunta heittää niskaan, mutta ei mitään. 50 senttiä alamitta, siihen tähätään. Siinä on tavoite. Kyllä, vähempää ei tyydy. Ei. Lähdetään yrittää. Kyllä. Niin tuonne menee kiviäkin sitten, mille pääsee heittämään. Ei täällä kukaan ole muuten moneen päivään käynyt välttämättä, kun tässä on tätä lunta jälkien päällä sen verran. Ja eilen sidotulla perholla liikkeelle. Vähän on kyllä kömpelö oloa kaikissa talvivarusteissa ja hanskoissa. Mitä? Jaa. Mulla on kiinni kalaa. Hyvä. Irtos. Joo. Mä sanoin, että mulla on luottoperho. Se oli jo ihan paremman kokoinen. Se oli varmaan 145 koko jo tuo. Täällä ei kyllä mitään väliä minkä kokoinen se perho, niin se on ahmanen värinen. Ja se siihen naukuu. Joo, saa nähdä, laitanko itekin sitten kohta jotain vähän jokin. Saako uppoomaan miten tuolla? Oliko sulla kelluva tai siinä? Joo. Toisaalta mä luulen, että se kelluva voi olla ihan hyväkin, sillä pystyy paremmin kuin loppuliu yli kalastamaan toista lailla. Se voi olla, että upposio menee just niin pussille siinä sen virran takia, että perho vaan viistää siellä perässä. Tai ei muuta kuin sinne päin. Ihan mielenkiinnolla ootan sitäkin paikkaa.
Nyt on uutta perhoa testiin. En mennä sinne sun alapuolelle. Vähän rymistelyä pitää aina olla. Sinnekö meni simppu? Se kerkesi olla kau. Se uppoaa sittenkin. No, mulla on näitä muutama. Mato jäi jäljelle. Nyt pitää vaihtaa kyllä tapsikin. No, mä oon ainakin valmis ruokatauko. Mistäköhän tää saisi osumaan tänne? Käteen kautta. Kahvihan ei voi olla liian voimakas. Jätin pojat tuonne niskalle heittämään perhoja. Ite lähdin vielä virvelle kopaseen täältä tuo Suvanno. Ei ihan perholla näin korkealla vedellä pääse sitä heittämään. Antaa perhomiesten nyt heittää tyhjää niskalla, niin minä täältä yritän vielä sen ruokakalan löytää. Onko taas haavi jää? Moi moi. Mulla hyppii tossa niskalla yksi kala. Ai jaa. Yes. Katohan vaan. Tää on isompi kuin aikaisemmin. No niin, hyvä. No niin. Semmonen. Mitä tuo olisi? 4,245 senttiä. Tämmösen on mukava jo saada. Ai että. Yes. Sieltä otti. Ei oo kyllä mikään iso kala. Sieltä otti. Pitäis vielä ton virran yli hinata sitten. Haluaa tuonne kiville päästä. No niin, sitten rupeaa jäätymään vapaarenkaat. Hyvin ne kyllä tuolla virressä jää vääntää. Entäs ikonen kala täällä? No! Ei se nyt kuitenkaan mikään pieni oo. Ui!
Jaha. Olipahan tilanne tuokin. Irtos. Ihme, että ei irronnu. Semmonen. Ihan nätti. 46 senttiä karkeasti. Vähän jäi. Ei se kaukana oo. Mutta ei riitä mitään. No niin. Mielenkiintoista nähdä, onko pojat saanut kaloja. Mä vähän luulen, että kyllä sieltä joku taimen on tullut. Toivon, että Eetukin olisi saanut avaustalvitaimenensa ja... Mutta ei ne isompaa saanut kuin mä. Tämä mun 45-46 senttinen. Niin kyllä mä luulen, että se on tällä hetkellä pohjat vielä tähän päivään. Toivon, että ei oo, mutta luulen, että on. Sanotaan näin. Mikä meininki? Otan minä kuulla. Kyllä mä yhden taimenen sai. 46 senttinen. Mäkin sain tästä 14. Joo. Semmonen, että joutuu jo mittaamaan, että niinkö olis mittakala. Oli kyllä melkoista komediaa toi mun taimenen väsitys. Joo. Hyvä. Tippu 5 välikäskyn väsityksen kädestä. Jaa. Pääsin kato siinä lopussa, kun lähdin sinne kalaan siihen ylävirtaan. Sitten pääsin vähän hamuilemaan toisella kädellä haavia. Oli tässä jotenkin tuohon vairan kivelle jalkojen juureen tippu kädestä. Hirveellä kiirellä ottaa haltuun. Joo, se rupes olemaan päivän kalastelut pikkuhiljaa takana. Rupes sen verran pimeitä olemaan, että ei kyllä viiti enää heittää. Mites meidän päivä on mennyt? Eikö tää mennyt ihan kivasti? Saatiin tapahtumaa ja säilyttiin ilman sen suurempia tappioita. Muutamia perhoja menetettiin ja mä menetin vähän karvaasti yhden kalaan siinä viimeisimmän taimenen jälkeen. Siinä kävi sitten napauttamassa vielä joku vähän vauraamman oloinen yksilö ja solmusta meni siima pois. Joo, niillä voi puhua vaan omasta puolestaan, että mä menetin 5 perhoa ja yhtään tärppiä ei ollut. Mutta oli hyvä reissu, että pitää käydä toistakin talvella. Tämä oli mun eka tämmönen kunnon talviperhokalastuskokemus ja miljoo on kyllä todella hieno, että talvinen koskimaisen. Mä vähän väitän, että sullakin varmaan teki tossa, kun sulla oli kelluva siima. Jos olisi ollut uppokärkeä tai uppoavaa siimaa, niin olisi voinut olla, että olisi saanut perhon paremmin pelipaikoilla. Se jää nyt mysteeriksi. Me ruvetaan ruoanlaittoon. Syödään vähän tuossa iltapalaa ennen kuin ruvetaan ajelemaan majoitusta kohti. Huomenna sitten vähän erinäköisissä merkeissä tätä kalastelua. Ensi kertaa.